Nyt on tultu tähän veistopaikalle, niin kuin tuolla äsken sanottu, lähdet tähän veistopaikalle kahtomaan. Ja tähän minä ruijasin tuolta metästä tämmösen haapapuun. Haapapuuhan on huono puu, se on tulipuuna arvotonta puuta, kun se on vetistä puuta, mutta sitten kun siitä tehdään veistos, niin se on vain komia puu sekin tuo haapa. Ja yksi tärkeä tekijä haavassa on tämä parkin muoto. Elikkä jos siinä kuvassa näette, niin tämmönen kaunis ruutukuvio, salmiakkikuvio. Ja tästä tämä on tosi kauniin näköinen, niin kuin esimerkiksi kun haavasta pöllö veistetään. Niin on tämä, ja tätä ei ole yleensä haavassa kuin noin 2 metrin matkalla. Ja ehkä metrin matkalla on sillä tavalla, että se on tosi kauniisti, tasaisesti jakkautunut. Tästä meillä on tarkoitus tehdä semmonen pöllöveistos. Nyt tässä veistopaikalla kun ollaan, niin minä nyt näytän tästä haavasta sen pöllönteon. Ja yritetään tässä samalla yritän kertoa sitten vähän tästä teosta. Elikkä minä aloitan pohjan tassulla ja sen pöllön naaman teolla, niin katsotaan nyt miten tämä arvoton haapapuu muuttuu kauniiksi semmoiseksi haapapöllöveistoksi. No niin, nyt näette tässä tämän pöllön naama. Elikkä sieltä se naama löytyi, pikkusen tökittiin sahalla, niin alkaa tämä naama hahmottua. Ja sitten jatketaan veistelyä. Minä en harrasta yleensä näitä muovisilmiä veistoksissa, mutta pöllölle ne käypi. Pöllölle pitää saada tämmönen tuijottava ilmi. Siinä tulee mukavan näköinen, kun se vähän niinku tuijottaa. Mutta eikö ole aika yhdennäköisyys ilmeinen? 2 pöllöä. Ja pöllönteko-ohjaksi voin sanoa, että siihen tarvitaan taskupeili. Katot mallia tuosta, niin tulee hyvä pöllö. Taskupeilillä katsotaan vähän mallia omasta naamasta ja se tehdään tänne.